Papisen Yle. No niin, puhutaan esiintymiskyvystä. Nyt tehdään luentoa esiintymiskyvyn hankkimisesta. Eli kyseessä on itsensä ilmassa minä. Ja esiintyminen alkaa olla aika tärkeää tänä ajassa. Vaikka ei halus julkisuuteen, vaikka ei halus lähteä luentoon pitämään, niin esimerkiksi sukujuhlat ja perhetapahtumat, joissa joutuu puhetta pitämään, niin puheenpito on yksi esiintymisen muoto periaatteessa. Ja työpaikkahaastattelu on esiintymisen yksi muoto. Et tavallinen ihminenkin joutuu tänä päivänä viemään itseään, persoonaa ja asioita eteenpäin. Esiintymiseen kannattaa panostaa, koska me eletään kumminkin pinnallisessa maailmassa ja ihmiset näkee ensin sun niin kuin käyttäytymisen, ruumiin kieleen, pukeentumisen ennen kuin sun sielun ja luonteen. Ja sen takia on hyvä niin kuin harjoitella esiintymistä peilineessä, mielellään videokameraneessa ja kattoo. Mielellään vielä, jos on rohkeutta, niin kuvaat omaa esityksen, näyttää kavereille ja pyytää ihan rehellisen mielipiteen, miltä se näytti. Ja ylipäätään niin, kannattaa panostaa siihen, että miten tuo itseään esille. Ja jos on ujoutta tai sosiaalisen tilanneiden pelkoa, niin se on vaikeammin sanottu kuin tehty, että yrittänyt mennä sitten ihmisen eteen, kun sun keho menee lukkoon ja alkaa hikoiluttaa ja änkyttää. Tai siinä sitten lainaa. Mutta siinä on just silleen, että jos nyt sosiaalisen tilanteen pelko ei ole nyt niin paha, että joutuu hakemaan psykiatriin tai kovan luokan masennuslääkkeitä, niin kuin yleensä se ei ole. Eli ihmiset ei ole vaan tottunut niin kuin pitämään puhetta tai menee yleisön eteen. Niin sitten kannattaa ruveta ihan säännöllisesti rakentamaan sitä, että mä en ymmärrä sitä ylipäätään tässä sosiaalisen dynamiikan kehittämisessä, että ihmisille on ihan luonnollista mennä niin kuin salille tai heittelee virveliä tai harrastaa karatea tai näin poispäin. Mutta ne ei omaa sosiaaliseen käyttäytymiseen panosta juurikaan yhteen, ne ottaa sen itsestäänselvyytenä. Ja siitä käy just näin, että tämmöiset psykopaatit ja huijarit, joilla on hyvä ilmaisukyky, mutta joiden sielu on roskaa, niin ne korjaa potin kilttien ja tunnollisten miesten kustannuksella. Niin mun mielestä jokaisen miehen pitäisi opetella tuomaan itseään esiin. Ja esimerkiksi tänä päivänä, niin jos sä kuvaat itseä videokameralle, niin ei se mene silleen hukkaa, koska on Facebook, YouTube, sä voit jaella sitä ja ylipäätään koko oma persoona, meidän elämä menee tiiviimmässä tahdissa nettiin ja sosiaalisiin medioihin. Ja siellä on silloin hyvä olla kamaa niin kuin omia videoklippejä ja näin poispäin. Pointti on vaan se, että mitä sä tuot niiden kautta esille. Että harkintaa pitää käyttää, mitä niin kuin videokameraneissa puhuu. Tai ylipäätään harkintaa kannattaa käyttää, mitä puhuu ihmisten eessä. Mutta ei sitä pidä silleen pelätä. Että, niin kuin mä oon sanonut, että kun sulla on arvot, tavoitteet, unelmat, ja niin kuin tiedät itsestäsi nyt näitä ihan perusasioita, vahvuudet, heikkoudet, mitä haluat elämään, mitä et halua elämään ja niin poispäin. Eli tunne itses ja sen jälkeen lähde viemään sitä eteenpäin. Sitten mun mielestä ihan niin kuin tollainen peiliharjoitus kerran viikossa, kerran pari viikossa, että esiintyy peilineessä. Se voi olla, että alat vaan niin kuin kuvittelemaan, että kohtaat pentovieraan ihmisen ja esittelet itsesi, hei, on Jarno Jappinen ja näin ja näin ja näin. Ja sitä alat sitten viemään eteenpäin. Kyllä kirjastossakin löytyy noita esiintymiskoulutuskirjoja ja miten omaa esiintymistä tuodaan esiin, mutta että me eletään kumminkin semmoisessa ajassa, että oman esiintymiskyvyn ja oman persoonan esiin tuominen on koko ajan tärkeämpää ja tärkeämpää. Että jos sä haet töitä tai jonne televisio-ohjelmaa tai jos sä myyt, moni duunikin on semmoista niin kuin myyntityö, että sun pitää koko ajan tuoda persoonaa esille ja esiintyä koko ajan. Ja vedetään tästä puheenpidosta, tai siis esiintymisestä mennään niin kuin puheenpitoon. Mä oon joskus tainnut tehdä luennonkin puheen ja tarinoiden kertomisesta, mutta ne on myös iso osa esiintymistä. Että et sä vaan niin kuin hyppää jonne ja hei, mä oon tässä. Vaan sä tuut itse varmasti esiin ja tuot omaa persoonaa. Ja silloin esimerkiksi se voi olla, että se pitää luennon. Sun pitää valmistautua luentoon ja silloin luento on sama kuin puheenpito. Sun pitää opetella puheenpito. Ja
sarkaikomisen muistaakseni osio puheenpidosta, mutta että puheenpito pitää ensin tehdä paperille ja sen jälkeen harjoitella se videokameroneissa ja peilineissä. Sitten vasta yleisön eteen. Siinä on omat nämä rytmitykset ja kaikki. Ja tekemällä oppii. Et ei kannata mennä pitää puhetta edes niin kuin häissä, niin maljapuhetta valmistautumatta. Että se on kumminkin, että muutaman kerran kun veet peilineessä ja sen jälkeen meen, niin se sujuu paremmin. Samaten tarinat on hyvä keino, että kun on iso joukko ventovieraita ihmisiä, sun pitää saada niiden huomioon. Niin tarinoiden kertomisella on hyvä keino niin kuin hallita isompaa ihmisryhmää. Ja se on kanssa, että ensin tarina kirjoitetaan ja sen jälkeen sitä reenataan kameroneessa. Että mä oon koko ajan laitan tämän pelimieskulttuurin eteenpäin viemisessä siitä, että sosiaaliset taidot voidaan niin kuin rakentaa askel askeleelta. Se voi olla tekninen suoritus. Mä en näkisi siitä mitään pahana. Mä ymmärrän kyllä, että salatut elämät ja roskaviihde ja siis niin kuin väärät uskomukset on tehnyt sen, että jotkut on persoonallisia ja jotkut ei. Ja hyvä Jumala, kun mä tuon sanan karismi. Niin mun mielestä karismaattisuuden voi rakentaa. Se on täysin rakennettavissa niin kuin A-sta B-hen. Se ei ole mikään niin kuin Jumalalta saatu lahja. Jotkut sen saa, jotkut on karismaattisia ja esiintyy luonnollisesti ilman sen kummempaa koulutusta. Mutta että se voidaan ihan hyvin rakentaa. Et karismaattisuuden voi rakentaa ihan samalla lailla kuin jonkun lihasvoiman tai taidon. Et se vaatii aikaa ja vaivaa. Ja siinä on se, että kaikki, jotka karismaattinen ihminen, on automaattisesti karismaattinen. Ja sitten kun on esimerkiksi sosiaalisen tilanteen omaava kaveri, eli ujo, jota pelottaa olla ihmisten kanssa, niin ihmiset ei näe sitä karismaattisena, koska ne näkee sen epävarmuuden. Karismaattiset ihmiset on itsevarmoja. Sen takia monet pitää narsisteja karismaattisena. Ja vittu, ne on mitään karismaattisia narsistit. Ne on vain niin saatanan itsevarmoja röyhkeytet. Kun ihmisen laskee yksi yhteen saman asian kuin itsevarmuus ja röyhkeys. Menikö se nyt oikein? Niin, jos sä oot röyhkeä, sä oot itsevarma, sä oot itsevarma, sä oot röyhkeä. Ja jos sä oot epävarma, niin sä oot niinku heikko. Ja heikot ihmiset ei oo karismaattisia. Et jos sä oot epävarma ja ujo ja arka, niin se vaatii työtä, mutta että kun lähtee kameran eteen ja peilin eteen, ja kaikkein tärkeintä on, kun rakentaa omaa sosiaalidynamiikkaa, niin aloittaa pienistä ja tekee sen just silleen, että periaatteessa kaiken mitä sä teet, niin siinä on kaksi seikkaa, jotka on ristiriidassa toisiaan. Sun pitää koko ajan ottaa kovempaa sosiaalista riskiä, mutta ne ei saa kaataa sinne. Eli sun pitää koko ajan niin kuin periaatteessa ylittää itsesi, melkein päivittäin. Mutta samaa tahtia, niin ne riskit ei saa olla sellaisia, että jos ne toteentuu, ne ei saa kaataa sinua. Että jos sä oot ujoja ja et uskalla lähestyä naista, ja sä lähdet lähestymään jotain julkisnaista, ja se torjuu sut tylysti vielä kameroiden eessä, niin se saakeli voi kaataa sut. Ja sitä mä en nyt toivo. Et koko ajan pitää ottaa riskiä mennä eteenpäin, kun voimat kasvaa. Itsetuntemus on tärkeä, pitää niinku tietää koko ajan, niinku miten se oma voima kasvaa, mikä on oma riskinottokyky ja halukkuus. Mulla se on kova. Ja sitten kun siltä pohjalta lähtee, niin vaikka tulee epäonnistumisia tai riskit toteutuu, ne ei kaada sinua. Mutta että jos saatat liikaa riskiä, etkä ole valmis, niin se kaataa sun. Ja jos olet valmis ottamaan riskiä, se on täysin kunnioitettavaa, mutta sitten meet vaan varovaisesti eteenpäin. Sitten otat pienen pientä riskiä. Ei siinä ole mitään hävettävää, että jos on täysin ujo. Sä oot täysin ujo ihminen, etkä uskalla lähestyä ketään, että käyt kaupassa ja yrität niin kuin myyjien kanssa jutella. Että jostain pitää aloittaa. Mutta just tässä itsevarmuudessa ja hyvässä esiintymiskyvyssä ja karismassa on se, että se luokitellaan niin, että nämä on jotain yli-ihmisiä, että nämä saa jonkun taidon ja tiedon ja niillä on salattuja kykyjä. Paska puhetta, se on pelkkän työn tulos, että tarpeeksi vaan kameraneessa ja tosiaan kun on sosiaalisen dynamiikasta kyse, niin kun on peilin ja kameraneessa ollut, niin pitää sinne ihmisten eteen mennä. Ja kun tapaa ihmisiä sun muuta, niin se taito kehittyy.
Ja tästä mun mielestä tämä on ihan hyvä, että vielä tämä sarkaaminen, mikä tulee esiintymiskykyyn. Sarkaaminen tulee pelimieskentästä ja tarkoittaa järjestelmissä sosiaalisten taitojen kehittämistä ja lähinnä just niin kuin naisten iskemismielessä ja silleen, että tiedetään mitä tehdään naisten kanssa, kun lähestytään niitä. Niin mun mielestä aikanaan, mä oon ollut esiintymiskursseilla aikanaan ja mun mielestä ne tekniikat oli paljon heikompi, mitä on sarkaamisessa. Sarkaamisessa sä opiskelet niin kuin lähestymistä kaupassa. Eli se ei saa olla sosiaalisia taitoja arkisissa olosuhteissa. Mun mielestä esiintymiskoulutuksessa ollaan aina niin kuin kameran eessä ja vähän epäluonnottomissa tilanteissa. Että sun hyvät sosiaaliset taidot tulee sille, että niin reenaa sellaisissa paikoissa, joissa tuntuu luontevalta. Ja kun sitten tekee ajan kanssa, niin se tulee sun yhdeksi niin kuin olemassa, tai sitten sanon väärin, se tulee sun taidoksi tai se tulee osaksi sinua. Sun hyvä sosiaalinen esiintymiskyky tulee osaksi sinua, se ei ole taito, se on jotain syvempää. Eli silloin se on karisma. Eli aluksi on tietysti sellaista, että varsinkin jos sulla ei ole hyvin sosiaalisia taitoja, sä alat treenaamaan sitä, niin se tuntuu epäluontevalta ja aina kun sä esiintyt ihmisen kanssa, sä oot täysin tietoinen siitä. Että mutta kun ajan kanssa se menee syvälle sun tonne selkäytimeen ja sä opit, niin sen jälkeen sä ilmaiset ittees ihan luonnollisesti. Joo. Että jos ei osaa, jos ei omaa karismaa, niin mun mielestä se pitää rakentaa.